ensimmäinen A-maaottelu maali hänelle siis lauantaina Portugalia vastaan. Vasta 3. maaottelussa, eli tänään 4. maaottelu hänellä on aikamoinen hujoppi. Ja nyt siinä Pöllökin lentelee selostamon edestä ja leijailee ylväällä kentän yläpuolella, tarkkailee tilannetta, kun Mbenza on nokikkaa Jääskeläisen kanssa. Jääskeläinen tulee hyvin vastaan maalilta. Lukee tilanteen erinomaisesti ja todella hyvä tilanne. Tässä tämä meidän kuuluisa Urbani City-Pöllö. Kyllä, todellinen legenda, näin voidaan sanoa. Ja Pöllö on Nurmela ottaa koko tämän show nimiinsä. Johan nyt jotakin. Riley näyttää, että jahas, Pöllö hoitaa paikalla, mutta yrittäkääpä mennä tämän Pöllö ajamaan kentältä. Ei välttämättä ole ihan helppo tehtävä. Yleisö on haltioissaan. Pikku lepotauko, juomatauko pelaajille. Roman Jeremenko käy hieman hätistelemässä. Tulee vähän muitakin lintuja paikalle. No niin, hyvä meininki. Siinä saa Stinen kenties torjunta-apua. Kyllä on komea eläin tämä Pöllö on. Ja muutamaan kertaan ollut tällä stadionin lehdistökatsomon yllä omassa pömpelissään. Nyt hän näki, että sen verran on porukka, että otetaanpas homma haltuun. Ja valokuvaajat nauttivat. Näin on. Sitä on aika mielenkiintoista nähdä, miten tämä tilanne hoidetaan, jos tämä Pöllö päättää istua tuolla pitempäänkin. Antti, sinulla on komea pitkä ura takana, joka tietysti edelleen jatkuu Fulamissa. Oletko mitään vastaavaa nähnyt? Onko koskaan esimerkiksi jossain eksoottisessa pelipaikoissa koiria karannut kentällä tai jotain vastaavaa? Koiraa ja kettua, oravaa, kaikenlaista. Mutta tämä on kyllä ensimmäinen kerta, kun hän vaihtaa maalia. Tässä tulee ihan oikeasti mieleen, että onko tämä joku treenattu lintu. Ja tämä ei ole trikkikikka. On elävä Pöllö. Toivon mukaan Suomen esitys ei tänään todellakaan ole pöllömäinen. Toivotaan, että tämä Pöllön tempaus antaa lisää virtaa fiilistä Suomen pelaajille. Belgian kannattajia ehkäpä 100 kuntaa. Huuhkaja. Onko se sitten huuhkaja se, mikä se latinankielinen nimi onkaan? Antti, sinä olet enemmän kouluja käynyt. No en taida olla. Ei ole vielä punaisen paikka, punaista korttia Pöllölle tai huuhkajalle, mutta hän on edelleen paikalla. Lisäaikaahan tulee, mutta eihän tässä mihinkään kiire ole. Loistava tilannekomikkaa yleisön osalta. Hyvin tarraa tilaisuuteen täällä huuhkajahuudot kaikulla. No niin, pukumiehet selvittävät tilanteen, mitä tehdään. Ei ole välttämättä Mike Riley niin kokenut tuomari kuin hänkin on, niin ei välttämättä ole vastaavaan urallaan vielä joutunut. No ei varmasti. Kaunis on eläin. On. Komea. Uljas. Näkee kaiken. Jässi Jääskeläinen sanoi siinä Aleksei Jeremekko juniorit, tulepas kielimiehenä. Losahan taitaa useamman kielen. Venäjä, ranska ja vaikka mitä kieliä Losa käy ilmeisesti. Käy siinä vaihtamassa kuulumiset Pöllötaan huuhkajan kanssa. Lokit seuraavat ja mikä se on sitten seuraava etappi? Veikkaan, että vastapäinen maali. Joku tuossa ottelualla kertoi, että ei tämä kaveri juuri ole kentällä käynyt. On ollut tuolla jatkuvasti omalla täystyspaikallaan lehdistökatsomon takana sijaitsevassa. Taitaa olla jonkinlainen kamerasiipi. Siellä hän on ollut ja siellä oli, kun tänäänkin tänne selostamoon tulimme. Niin, siellä Suomen Antti Muurinen, ex-päävalmentaja Litmanen, Kuivasto, Baane, eikö niin? Siinä kyllä. Suomen pelaaja komeasti puvut päällä. Löytyyköhän UEFan tämmöisistä ottelukäsikirjoista minkäänlaista ohjetta, miten toimitaan, jos Pöllö valtaa stadion? Tuottajamme, johtoportaammehan meilläkin kanava tietää lähestulkoon kaiken. Tietävätköhän he kenties, tuleekohan korvi jotain viisasta tietoa, mitä tässä toimitaan tai miten mennään eteenpäin. UEFan 4. tuomari Klattenberg on paikalla. Mike Riley käy nyt jonkinlaista kommunikointia kapteeni Hannu Tihisen kanssa. Onneksi valot pelaavat, aurinko paistaa, eli kyllä tämä peli loppuun viedään. Viedään, mutta koska jatketaan, se on toinen juttu. Aika mielenkiintoista nähdä, miten tämä tilanne hoidetaan.
Julle Karilainen hätiin. Niin, Antti, kuten tiedät, Veikkausliigassakin pelaaneena aina nämä valohommat eivät ole aivan itsestäänselvyyksiä Suomen liigapaikkakunnalla olleet. Muun muassa Rovaniemi tunnetaan valottomuudestaan keskuskentällä, mutta sielläkin olosuhteita pannaan kulman mukaan uuteen uskoon ja hyvä, niin Jouko Kistala ja kumppanit varmasti hoitavat siellä homman parempaan päin. Roy Hodgson vaihtaa maanmiestensä kanssa muutama sana. Jotain kuuluttaja kertoi nyt. Niin, se oli Armenia-Puola lopputulos 1-0. Kyllä senkin nyt, kun tarkasti kuuntelin, kuulin. Eli se oli totta kai Suomi kannattajan keskuudessa ilolla vastaanotettu uutinen. Eli Armenia-Puola tänään jymypaukku Jerevanista Republika stadionilta 1-0 lopputulos. Armenialle toinen peräkkäinen voitto ja toinen voitto lohkon A:n EM-karsinnoissa. Ja nyt muuten menee kenttämestari paikalle. Hän on tavannut tämän kaverin varmasti monet kerrat. Hakkasi siinä vähän tolppaan ja ei kai enää Belgian maalille. Erikoinen tilanne. Kaikenlaista on sattunut, nähty ja tapahtunut, mutta ei kyllä vastaavaa. Ja nyt hän tekee jo syöksyjä. Ilmeisesti Antti tämä lintu on ehkäpä jonkin verran häiriintynyt, kun porukka on kuin pipoa tänään stadionilla. Ja no niin, siellä kuvaajan takana. Hän haluaa lehdistä. Ylivalvoja, no pöllöpiäkin kavereita näissä hommissa on nähty ja kuultu. Pitää paikka. Kyllä. Siinä meni aika monta minuuttia. Pelikello käy edelleen Olympiastadionin jättimäisellä valotaululla. Eiköhän kellokin saada kohta ajan tasalle. Roy Hodgson näyttää pelaajille, että keskitytään taas olennaiseen. Niin kellohan pysyy näin ja Riley näyttää sitten lisää pituuden jossain vaiheessa. Tai hän ei